Mitäs muuta? Onks muita leffoja tullut katsottua tällä viikolla? No itseasiassa Italo Grime liveä varten tullut katsottua pelkästään Italo Grime leffoja. Joo, niin siis tänään... Rakastan genreä, mutta vittu, että tulee korvista. Joo, siis tosiaan niin tiedoks, Anders, tänään me, niin kuin siksi Arturi tuli myös tänne Tampereelle. Joo, mutta mä nyt selitän tässä, että tiedätkö, että käyttäydy kuten et ymmärtäisi tätä. Just niin. Niin tosiaan, Anders, niin siksi Arturi oli täällä, niin kuin... Okei, mä otan sen. Niin siis tosiaan, Anders, niin me tänään tehdään livenä Italokirmien live. Live like a... Vai vittu, tää on ihan paska. Niin siis, Anders, tosiaan tänään niin, on Video Space Live like a video freak and die like a man. Video live-lähetys, eli YouTubessa puhutaan livenä Italo Grimestä sitten. Kyllä. Että niin, kun meille tulee murtsikka, Antti Murtonen tulee tähän vieraaksi ja tosiaan niin, puhutaan vähän hyvistä rikoselokuvista sitten. Joo, nimenomaan Italo Crime Policieschi. Joo, sitä osastoa käydään läpi. Tämä on mun ihan oma mielipide, mutta onko Policieschi ja krimi-elokuvan ero se, että niinku Policieschissä yleensä on poliisi, niinku tämä protagonisti, vai... Ilmeisesti sitä niinku, näin se on niinku tulkittu, ja kyllä se oikeastaan niin menee, että siinä on... Aika usein niissä kuitenkin on samoja teemoja, että yksi mies kaikkia vastaan, mutta sitten se vaan, niin kuin, että mikä hän, onko hän rikollinen vai poliisi, niin. Vähän määrittää sitä niin. Genreä sitten. Tai ylipäänsä niin kuin poliisi merkittävässä roolissa. Niin, joo, poliisi niin kuin, merkittävässä siis, roolissa. Niin, niin. Koska niin kuin monethan niistä, siis voi olla krimi, tai siis niin kuin, mitä mä katselin, se vähän vaihtelee, että joskus ei poliisit ole yhtään niin kuin siinä, niin, että näytellään vaan niitä rikollisjengejä. Ja sitten välillä niin kuin on kyttä, on siinä merkittävästi, tiedätkö? Joo, niin kuin. Joo, kyllä. Ja välillä kyttä on rikollinen. Joo. Niin. Mutta joo, tosiaan niin kun en ole ikään genren ehkä ylin ystävä, joten mäkin kattelin tätä aika monta tässä. Niin, ja täytyy sanoa, että okei, mä en enää jaksa katsoa näitä. Että niin, niin, niin. Pieni tauko voi itselläkin olla. Niin, että onko sä, Anders, nähnyt Italo Grime-filmejä? Kyllä mä jo itäkin olen, mutta en mä silleen ole mikään semmoinen suurkuluttaja. Enemmänhän se on tuon Antin juttu. Joo. Anttihan no, siis se on kyllä niinku ehdottomasti, Antti on niinku si spesiaalisti. Joo, kyllä, nimenomaan. Joo. Ja siitä me tänään puhutaan sitten. Mitäs leffoista yleensä tykkää, Arturi? Mikä on, siis niinku, okei, nyt me tiedetään, että sä tykkäät krimielokuvista, mutta... Joo, krimielokuvista kyllä. Mutta... Ja oli itse asiassa siitäkin niinku puhetta, että mitä niinku... keräilee, kun tuli toi Italo Grime ja mietittiin myös sitä giallo jotain jaksoa, tai sä mietit Ville sitä, niin aika paljon hyvin toi Italia osasto on kyllä niin kuin edustettuna, että Italia post-apot, niitä mä keräilee, ja sitten giallot, sitten toi Italo Grime ja spagettivesternit. Noni. Ja sitten ei liity Italoon, mutta Cesc Franco-elokuvat on yksi semmoinen jaosto, mitä mä keräilen. Siinä on oikeastaan ne, mitä mä niinku varsinaisesti kerran, joo, että joo. Tulee katsottua laidasta laitaa. Mutta niin kuin, eikös toi Italo, siis post-holocaust Italo, niin ei se kyllä kauhean, sinä ei kauhean monta titteliä ole. Niin, että niin, kuin, niin. Onhan se niin, kaikki. Niin. Että paitsi mä ne, mitä on pelkästään VHS-li julkaistu, joo. Niitä ei välttämättä ole. Mutta. Mikä olisi semmoinen titteli, mitä ei löydy DVD:nä? Löytyykö se... Mikä se on? Bronxin teurastaja. Mikä se ei on? Muuten löydy. Bronxin tiedät sen kasetti? Joo, tiedän. Se kasetti itse asiassa, se löytyy. Ja sitten ei... DVD-laaja. Atlantis Interceptor siellä. Niin, sitä ei ole muuta kuin bootleg. Niin. Mä en ehkä laskisi Atlantis Interceptorsia ihan niin kuin suoranaisesti tähän kastiin, koska siis se on enemmänkin, se on action-elokuva, missä on post-apokalyptisia aineksia, mutta okay, se ei välttämättä kerro, niin kuin, jos niin kuin puhutaan ihan niin kuin ydintuhon jälkeen niin, filmeistä. Niin, siis joo, niin. Aivan. Mut sit muuten... Mä en niin kuitenkin vahvasti läsnä puhustuksessa. On, ehdottomasti, niin kuin, kyllä. Sit enemmän ehkä sitä fantasiaa tai mitä ikinä. Niin. Onko Robo Warrior? No ei, siis bootlegki taitaa joo, olla, joo, mutta... Joo, mulla on bootlegki siitä. Oi, tämä on niin hyvä. Se on ihan vitun hyvä leppä. Mitä vitussa ne ei
vittu Robovaari, Robovaari. Tästä pitäisi tulla Blu-ray julkaisu. Vittu niin, vittu. Hei, että Severin Films tai Code Red tai joku. Ei niin, niinpä. Se on ihan toisesta leffasta toi kansi. Tää on jostain Indiana Jones rip-off listeistä todennäköisesti tai jotain, mutta... Mutta niin kuin, ehkä meillä on toivoa, koska Bruno Mattein Alien 2:stakin tuli Blu-ray, niin kyllä. Miksei tulisi Robovaarista, eli Bruno Mattein Predatorista. Niin. Mitä vitussa se näkee tuommoisen ihme puurossa, kun liikkuu ensimmäisenä? Se oli niin kuin ihan vitun pikselistä sen merkki. Ja se huvittaa just se... Siis se ei niinku edes kuulu sen robotin päässä, se blrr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 r
Jumalauta. Että jumalauta. Mä elokuvat, että on vittu hiljaa. Niin. Greasy, greasy. Joo, hän on sneaky tappaja ulkoavaruudesta. Ei se tule ulkoavaruudesta, se on Reb Brownin Vietnam-kaveri, mistä on tehty vähän sellainen Robocop. Joo, siis se on kuollut Vietnamissa se äijä, ja sitten ilmeisesti tutkijat on tehnyt siitä vähän sotteen niin kuin Robocop-tyylisen soturin. Kyllä. All right. High concept. Yes, oi, Robovar. Joo, niin no. Toi on tosi vanha VHS. Meillä oli semmoinen frendi, semmoinen hippikaveri. Mm. Se oli oikeastaan ensimmäinen, joka niinku ihan oikeasti keräili elokuvia. Mä en ollut, se oli niinku ensimmäinen frendi, silloin me oltiin kuudennella, viidennellä luokalla. Joo. Sillä oli jo silloin aikamoinen kokoelma. Oho, oho. Joo, ja siis mä muistan, siellä mä näin ensimmäistä kertaa George R. Romeron Dawn of the Dead. Ja sitten sillä oli, niin kun, tiedätkö, sillä oli sekä UK leikattu paskaversio, ja sitten sillä oli niinku se workprint-versio, jostain nauhoitettu. Se on saatana huono kuva, mutta se oli se tunti 30-minuuttinen versio. Että siinä oli, että pick your poison. Haluatko sä katsoa tämän niinku paskalla kuvalla vai haluatko sä katsoa sen leikkaamattoman? Edistyksellinen skidi on ollut. Joo, kyllä. Joo, ja sitten mä muistan, että se oli Zombie Flesh Eater. Se oli ihan saatanan paskalla kuvalla. Siis lähes mustavalkoinen kuva, tiedätkö? Että niinku... Niin ja Brain Dead. Braindead oli sillä, oli oikeasti puolen kuvan kokoinen semmoinen aika meni sinne. Ja hei muuten, siis mä oon aivan varma, harmi me ei pystytä ikinä tarkastamaan tätä, mutta mä oon aivan varma, että siinä Ossin Braindead-versiossa, missä juoksi se aikakoodi, se oli joku workprint-versio, ja siinä muistatko se hakkaa sillä matsetella alussa siltä äijältä käden. Joo, se oli pitempi. Siinä näytettiin se, että tiedätkö, se löi matseteen ja se oli sen niin kuin päässä pystyssä tällä. Se, ja sitten tuli... Niin, nykyisessä, tai siis... Sehän leikkaantui. Niin, sehän leikkaa siinä tikkaa. Se vaan lyö ja sitten teksti siis se toimii paremmin leikkauksellisesti se, että niin kuin se leikataan siihen braindeadiin. Mutta niin kuin, mä oon aivan varma, että siinä oli semmoinen niin kuin efekti siinä, että se oli, matsete oli päässä. Että niin kuin, mutta niin kuin tätä ei pysty todistamaan. Niin. Ja varmista. Tietysti ihan niin kuin ainahan voi tapahtua, että sä oot vaan miettinyt sen niin kuin kuvitafiilistä. Joo. Että se varmasti se matchete kyllä uppoutui päähän. Niin joo, kyllä. Siis no, tietysti toi toimii paljon paremmin kyllä. Joo, se, että se leikkautuu. Paremmin. Joo. No entäs sitten... En mä tiedä. En mä keksin. Mun piti kysyä jotain, että... Mulla on niin ensimmäisiä leffoja, mitä mä Ossilta silloin kattelin, tai sillä Hellraiser 1. Se oli kans vähän sellaisena niin kuin paskalla kuvalla silloin. Niin... Joo, olikohan sillä joku kreikka-versiosta nauhoitettu versio. Tosiaan tota... Mut se oli sitä aikaa, että ei ollut todellakaan mitään helvetin mettäjää. Ei. Niinku ihan täysin purkii suusta suuhun tommoset. Niin joo, ei pystynyt kuvittelemaankaan, että olisi tämmöinen internetti, että mistä voisi jopa nähdä elokuvia. Niin. Siis voi Jesus Christ, jos silloin olisi niinku kertottu, kuule Ville, tiedätkö sä, että niinku 20 vuoden päästä, kun sä kasvat isoksi, niin meillä on semmoinen, tiedätkö, semmoinen palvelu. Sä pistät vaan television päälle, sä voit valita sieltä niin. Vaikka italialaisia leffoja, niin kuin, sä voit valita Lucio Fulcia sieltä, niin kuin, siis mitä, ne on niin kuin leikkaamat. Juu, ja widescreen kuvalla. Tekstitykset löytyykö? Juu. Jossain kohtaa, mä muistin, mikä se oli se julkaisija, joka julkaisi niitä uusiksi unkutteina niitä. Vipko. Joo, Vipko. Niin. Joo, että niitä alkoi tulemaan, niin silloin alkoi tuntua, että nyt on joku muutos menemään. Mm. Niin, että niitä alkaa tulemaan leikkaamattomia
Ja sitten, sitten aika pian sen jälkeen olikin jo ensimmäiset DVD:t pamattiin ulos. Ja, joo, joo. Ja sitten ei mennyt kauaa, kun siellä oli mun mielestä... Mulla ei kerennyt DVD-soitin ole montaa vuotta, niin mun tuli jo Beyondi julkaistiin. Niin. Siis mä muistan, mun yksi ensimmäisimpiä leffoja oli DVD-llä, niin se Bruno Matten Hell of the Living Dead. Klassinen Anchor Bay DVD. Sinne, kun sä, miten tää on mahdollista, että niin kuin, näin hyvällä kuvalla... Joo, se on aivan tajuttomasti niin, niin, että, niin, että, oi, oi, oi. Paitsi ne tietenkin ne arkistomaskut, kun ne on niin kuin alun perinkin ollut paskalla. Mm. Mutta sepä se... Itellä varmaan ensimmäinen, niin, mitä näihin Italo-kauhu-kauppa zombien hommiin tulee, niin ensimmäinen, kun nyt vittu mainittiin, niin ensimmäinen DVD, Italo-kauhu-DVD nimenomaan, oli toi The Beyond vittuolta se. Semmoinen, kun niissä oli se kultainen teksti. Joo, joo, mä muistan. Siis se on semmoinen musta kansi. Joo, mulla on säästänyt se ihan vaan tunnearvoa kauheasti, niin, niin. Koska ensimmäinen. Joo, siis siitähän on kyllä huikeasti parempia julkaisuja tullut kyllä, mutta niin kuin ymmärrän, tosiaan ymmärrän hyvin sen, että... Joo, niin kuin... se on ollut pakko säästää niin. Sen takia, kun se on ollut ensimmäinen. Siitä niin kuin on tavallaan se ura sitten lähtenyt niin kuin noihin muihin niin kuin tavallaan. Joo. Niin hei, sitä mun piti aikaisemmin kysyä tuossa, niin siis kun sä oot tehnyt näitä leffaprojekteja, niin onko nyt mitään projekteja työn olla? No nyt itse asiassa toi tällä hetkellä, meillä on ollut väliviikko ja... Sitten kumpikin käsikirjoittaja on ollut kipeä, eli minä ja Aku niin me käsikirjoitetaan tieteisfilmiä. Oi, oi, oi. Ja ihan toi Sessin apurahalla saatiin siihen semmoinen. Okay. Ja katsotaan, että miten jatko menee. Ja toivon, että saadaan myös kehitys- ja tuotantotuki sit siihen, että aikamoinen pamaus tulossa taas. Okei. Okay. Onko se, tämmöistä Defiler-tyylistä vai onko se enemmän niin kuin science fiction? Se on ihan nimenomaan ihan päinvastainen. Okei, okay, niin joo. Niin. Eli ei niin kuin mättöhomma. Ei ole mättöhomma tällä kertaa. Science fiction. Joo, kyllä. Noniin. Siinä on aika paljon työtä, koska se uskottavuuspuoli siinä niin pitää ottaa huomioon kyllä niin kuin, aivan niin kuin semmoisella erilaisella pieteetillä kuin jos tekisi semmoista niin kuin roskaa. Tavallaan roskaa elokuvaa, missä niin viihdearvot tulee eri asioista sitten. Onko sä mikä sun lempi science fiction elokuvat on? Aika paha. Misti pahan. Tykkään, no siis jos niinku ajatellaan... Ei tarvi olla mikään järjestys, heitä niin, jotain niin, vaan. Niin. Mä tykkään todella paljon, no ehkä kaksi niinku parasta on mun mielestä... Mä lasken sen science fiction elokuvaksi myös ton niin kuin Stalkerin ja sitten toi alkuperäinen Alien, niin ne on varmaan semmoisen, mitkä koostaa semmoisen. Kyllä, kyllä. Semmosen ja aika kova niin kuin kärki ainakin. Joo. Ne nyt ihan ensimmäisenä tulee mieleen, että kummatkin on tehty todella hienosti. Ja... Siis tää venäläinen Stalker. Niin, niin. Tyksäätä mä tykkään siitä jopa enemmän kuin siitä Solariksesta, vaikka sitten jotkut sanoivat, että se on niin kuin puhtaammin skifi-elokuva, mutta mä tykkään siitä Stalkerista kyllä enemmän. Tykkäisitkö pohja? Ja niin tosiaan. Ei kun siis tykkää sillä lailla... Noin. Ei kun... Nyt se auki. No, ei ole. No, mä kuvaan väliin. Joo. Kuvaa kun mä teen. Kätä nyt lähtee. Noin, että se niinku kuuluu tommonen raksahdus. No on kyllä välillä sitkeitä. Mitä sä? Se sieltä lähtee. Mitä sä tarvit isomman pannun, se on täällä vähän kärähtelee. No niin. Auki. Jos mä heittäisin kun science fiction suosikin. Niin mikä on Villen mä suosikin? Ehkä sanoisin parhaita, en mä pysty sanon parasta, mutta niinku Alien 1 ihan samaa mieltä ja sitten niinku avaruusseikkailu 2001. Vittu hyvä. No se on kyllä juuri. Sitten jos puhutaan, ehkä mun lähellä sydäntä on niin tosi paljon just niin 70-luvun dystopia-hommat. Esimerkiksi niin kuin tämä Soylent Green. Hyvä valinta siinä. No, ei nyt ehkä elokuvana parhaita, mutta siinä on kyllä semmoinen, tiedätkö, mulla on kauhean nostalginen suhde tuohon Charlton Hestonin, siis sekä Apinoiden planeetta, että myös Omega Man. Niin joo, joo. Siinä on mun mielestä kovaa seiskarin meininkiä. Mutta onko ne sitten varsinaisesti niinku ehkä science fiction elokuvia, niin ei välttämättä ehkä, mutta kuitenkin. Sitten myöskin ehkä 70-luvulta tämmöinen keinoäly ottaa vallan genre on hyvä esimerkki. Niinku
Onko se sellaista kuin Colossus, Forbidden Project? Eikö Forbidden Project? Oon nähnyt, joo. Joo. Tosi hyvä. Niin. Joo, tosi siis hyvä tunnelma, niin, kyllä. Niin, siis mun mielestä semmoinen elokuva, mitä kukaan ei oikein tiedä. Ja sitten vähän niin kuin samaa genre on toi, jos sä tiedät, semmoinen kuin Proteus. Proteus-aika. Demon Seed. Joo, Demon Seed, kyllä. Joo, kyllä. Siinä on mun mielestä niin kuin ihan hyviä kyllä. Joo. Science fiction on kyllä niin kuin yksi suosikki genreistä, niin kyllä. Mitäs? Laskeksä Predatoria science fiction? No joo, kyllä. Siinä on, siis se on toiminta-elokuva, jännityselokuva, jossa on science fiction elementtejä. Vähän niin kuin Alien, mutta kyllä mun mielestä Alien on enemmän science fiction elokuva kuin Predator. No, mitäs sitten Total Recall? Total Recall, no toiminta-elokuva. Science fiction toiminta-elokuva. Joo. Ja siis pienenä, kun mä niin kuin, aina kun menin videovuokraamaan, niin jos siinä Skifi-kauhu, se oli semmoinen yhdistelmä. Joo, siis se on ehkä paras yhdistelmä. Niin, tämä on niin, kuin niin hyvä. Ja sitten They Live. Mm-hmm. Joo. No se on helvetin kova. Se on hyvä. Joo. Hyvä setti kyllä. Thing. The Thing, luonnollisesti. No siinä voisi itse asiassa olla se mun Stalker, Alien ja The Thing voisi olla aika kova niin kuin top 3. Joo. Mitä sä tykkäät tuosta Event Horizonista? Kyllä se on ihan hyvä, mutta en mä sanoisi sitä niin kuin top. Mun mielestä se on niin kuin viime vuosien semmoinen hyvä. Viime vuosien? Sehän on yli 20 vuotta. Onko sitä mukaan niin paljon? No taitaa se olla 98 tai jotain tämmöistä. Joo, niin, jotain semmoista. En mä ehkä sanoisi viime vuosi. Mutta jos viime vuosien... Se on kyllä mainio. Se on. Jos puhutaan viime vuosien science fiction elokuvista, mun mielestä tää oli hyvä. Arrival. Tykkäsittekö te siitä Passengerista? En ole nähnyt sitä. Siinä oli vähän sama meininki. Mikä se oli se, mikä tuli Netflixiin? Mitä se oli Natalie Portman? Mikäs tämä Gravity oli tämä? Gravity. Onko se science fiction elokuva loppujen lopuksi? Siis niin kuin siinä... Se on vaan katastrofille. Siis, niin, koska niin kuin semmoinen teknologia on olemassa, kun siinä niin kuin, tiedätkö, mitä esitetään. On olemassa ISS-avaruusasema ja joo, siis se kertoo vain astronautiksi, joka joutuu pulaan. Tiedätkö, että niin kuin, mä en välttämättä sanoisi, että vaikka se on avaruudesta, se on science fiction elokuva kuitenkaan. Vähän niin kuin James Bond Moonraker, vaikka niin, selvästi siinä ollaan niin kuin science fiction väärin. Mä en siltikään sanoisi, että niin kuin science fiction. Mä en muista, kuka sen sanoi. Joskus joku sanoi hyvin, että missä menee science fictionin raja. Niin kuin, sanotaan, jos se voi tapahtua Bond-elokuvassa, niin se ei ole science fiction. No mitä sitten avaruusseikkailu 2001? No ei ole vielä matkustettu ihan tuonne Jupiteriin. Eikä ole niin vieläkään muun base. No mitäs Terminaattor 1? Ei ole aikaan matkustusta vielä, tietääksemme, eikä cyborgia. Kyllä Terminator 1 on science fiction toiminta jännäri. Joo, kyllä. Joo. Joku juttu mulla oli vielä. Mikähän tähän liittyy jäädä No Last Starfighter on selvästi science fiction. Flight of the Navigator on enemmänkin skifi-seikkailu. Niin se on enemmän seikkailuleffa, joo. Joo, kyllä. Sehän on Disney. Joo. Se on Disney-pätkä. Ja esimerkiksi että Disney-filmista joku Tron on selvästi science fiction elokuva. No joo, kyllä. Että niin kuin Tron Legacy on. Whatever. Että niin kuin kyllähän ja niin kuin niin siis sitä joo. Se mun piti se Natalie Portmanin filmi, mikä tuli Netflixiin viime vuonna, se Annihilation. Mm. Niin mun mielestä se oli kans tosi hyvä. Siis, mä tykkäsin myös siitä. Mä en ymmärrä mitä jengi kitisi, että ei ollut tarpeeksi skifiä tai mitä. Se oli kyllä erittäin tarpeeksi skifiä. Niin, mun mielestä. Siinä oli ihan oikeasti ihan vitun kuumottavia ne vitun karhut. Joo. Joo, siis se oli hyvää skifi kauhua. Niin. Se oli ehdottoman kova mun mielestä kyllä. Ja siis se että niin siinä se on vähän semmoinen Stalker-tyylinen. No joo. Vähän joo, niin kuin remake Stalkerista niin kuin toi. Niin että... itse asiassa tavallaan nyt kun otit puheeksi, niin siinä on se mennään niin kuin alueelle, niin zone ja näin. Joo, niin, kyllä. Koska se nyt ehkä oli vähän, ehkä enää, helpommin ymmärrettävässä kuin Stalker. Joo, kyllä. joo, mä tykkäsin siitä kyllä tosi paljon. Mutta siis se mikä vaan vituttaa, että nykyään ei välttämättä osata tehdä enää science fiction. Se, niin kuin nykyään tuntuu, että käsitys science fictionista on se, että ollaan avaruudessa ihan vitun isoja taisteluja. Ihan vitusti kaikkea, CGI, robotteja, monstereja. Miten se voi olla semmoista hillittyä elämää? Niin,
miksi pitää olla aina jotain tommosia hirveitä robotteja? Miksi se vaan voi olla semmoista hillittyä elämää tulevaisuudessa? Niin, että mitä niin, jatko-osa oli mun mielestä oiva. Se oli vittu hyvä. Miltä se maailma voisi oikeasti näyttää, että kaikki tarvii olla siis niin kuin, mielestä siitä pitäisi ottaa niin kuin semmoinen tiedätkö, elävä esimerkki, kuinka tehdään hyvin niin kuin jatko-osa science fiction klassikon. Onko sulla pian reistä terävää? Ei joo, kauheasti. Älkää tehkö niinku Ridley Scott Alien Covenant. Ei. Joo, ei. Tehkää niinku Denis Villeneuve Blade Runner 2049. Se oli just tehty niin kuin pitäisi tehdä nämä tämmöiset elokuvat, tämmöiset uudet. Tällainen niinku uudelleen lämmitetty franchise. Joo. Homma. Alkaako ole jo? Hyvä. Juu, juu, juu. Siellä porisee. Laitetaan ne perun. Se alkaa olemaan paljon. Tuo vähän tonne. Mä laitan vähän väriä tuohon. Sitä pistää vielä väriä sekaan. Oi. Tulee oikein hyvä määrä chiliäkin siellä laissa. Kyllä mä nyt melkein koko purkin pistin. Tai koko rasia. Chili. Niin kolme. Vähän ketsuppia sekaan. Saadaan vähän väriä. Sitten me ollaan valmiit. Ai. Kyllä tässä alkaa melkein vähän olla. Joo, kyllä.